opiskeltiin noin 20-25 suomalaista ja noin 15 eurooppalaista erilaista kulttuuria kongressikeskusta. Tämä oli koko ajan tulevien käyttäjien johtama. Tavallisestihan nämä kulttuuri- ja kongressikeskukset tehdään sillä tavalla, että saadaan hyvin löyhä idea ja sitten palkataan arkkitehti, joka tekee jotakin. Ja se, mikä oli tietysti kovin erilaista, oli se, että tätä tämmöistä tavanomaista aika helppoa linjaa ei noudatettu, vaan lähdettiin käytöstä, toiminnasta. Ja se, että me osattiin se kuvata hyvin, niin se johti kyllä siihen, että myös sitten rakennussuunnittelijat, ennen kaikkea arkkitehti, mutta myös tekniikan suunnittelijat osasi. Ne tiesi, mitä pitää tehdä. Ja siitä syntyi erittäin hyvä yhteistyö sitten rakentajien kanssa. Tämän hankkeen käynnistämisessä katsottiin sitten, että halutaan mahdollisimman korkeita laatua ja mielellään myös uuden tyyppisiä ratkaisuja, jolloin valittiin tämä arkkitehtuurikilpailun tie. No siinä oli tietysti tärkeää se, että tämä verkkatehtaan historiallinen kokonaisuus niin kuin säilytetään ja sitä hyödynnetään mahdollisimman niin kuin hyvin. Sekä kaupungilla että sitten verkkatehtaan porukalla, käyttäjäporukalla oli hyvin vahva visio, mitä tänne halutaan. Lähtökohta oli oikeastaan se, että ei tehdä Suomeen sadannetta kulttuurikeskusta, vaan tehdään ensimmäinen verkkatehdas. Ja se oli sitten semmoisena niin kuin suunnittelun avaimena tässä, että lähdettiin niin kuin hakemaan uusia ratkaisuja ja semmoisia ratkaisuja, jotka passaa sitten parhaiten juuri tälle paikalle ja tähän toimintaan. Semmoinen tietynlainen karheus ja vanha teollinen tunnelma ja semmoinen ajallinen kerroksellisuus, mikä tässä oli, niin tästä lähdettiin semmoisilla aika ronskeilla materiaalilla liikkeillä. Sovitettiin se tähän tehdasympäristöön, betonia, tiiltä ja sitten ruostunutta terästä. Tässä myöskin saatiin voittaneessa ehdotuksessa sitten muun muassa tämä koko lasiaula yllätyksenä ikään kuin sitä ei pyydetty ohjelmissa, mutta kaikki sen totesi erittäin hyväksi ratkaisuksi, kun se ehdotuksen mukana tuli. Tässähän oli semmoinen niin kuin tiivis sisäpiha ja sitten kun se työnnettiin vähän ahtaaseen paikkaan, niin sitten tuli tämä ratkaisu, että tässä oli sitten tämä lasipiha ja sitten ajateltiin, että siitähän tulisi tämmöinen hyvä sydän tälle kokonaisuudelle ja sitten oikeastaan se oli aika pitkälle siinä sitten tämä konsepti, mikä meidän suunnitelmassa oli. Toteutui mun mielestäni erittäin hyvin se, mitä lähdettiin hakemaan. Tästä tuli tehokas paketti ja tämmöinen synergia ja yhteentoimivuus näiden palvelujen suhteen, niin toteutui oikein hyvin. Verkkatehdashan tullessaan muutti tämän meidän koko kaupungin rakenteen. Se toi keskustaa lähemmäs rautatieasemaa ja se yleensäkin herätti henkiin tämän puolen kaupungista, ihan jos miettii noin niin kuin kaavallisesti. Ja sitten taas toiminnallisesti, niin sehän on muuttanut myöskin meidän rakennetta ihan täysin. Eli verkkatehdas on tämmöinen alusta yhteiselle tekemiselle. Se antaa puitteet ja mahdollisuudet monenlaiselle ihmisten aktiivisuudelle, niin sille huipputekemiselle kuin sitten harrastamiselle. Ja sitten ehkä musta parasta on se, että täällä verkkatehtaalla kohtaa erilaiset ihmiset erilaisista elämäntilanteista ja erilaisissa vuorokauden ajoissakin. Että tämä on sellainen kohtaamispaikka, että tämä on tehnyt meidät taas hippusen verran enemmän oikeaksi kaupungiksi.